Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Mennään suoraan introon. Kopi yte. Yes, okei, okay, tänään mä oon Tampereella. Mä ajoin tänne kevytmoottori pyörällä. Elikkä tuttavallisemmin kevarilla. Tuli viime videon kommenttia, että kuulemma olin kirjoittanut sen väärin, mutta kyllä se kirjoitan, että kevari. Mikä meillä eilen oli? Influencer saunailta. Juotiin aika paljon pepsiä. Ei, eihän siitä saanut sanoa. Ai niin, minähän unohdinkin sen sopimuksen. Olen pahoillani. Kyllä, me allekirjoitimme sopimuksen. Siellä on Lassi Kuhlmanin nimmari. Kuhlman, sensuroi kaikkien muiden nimmarit. Saunailtaan osallistujana olet vaitiolovelvollinen saunailan tapahtumista ja siellä olleista henkilöistä. Sopimuksen rikkomista seuraa rikemaksu noin 20 euroa, riippuen rikkomuksen seuraamuksista. Kyllä minun mielestä tämä oli sen verran suuri rikkomus, että sinulle tulee 25 euron rikemaksu. Voi kehveli, minun täytyy kaivaa kuvettani. Kiitos, tästä ei enää puhuta. Ei niin. Oletko sinäkin aina halunnut tienata paljon rahaa? Ei hätää, me näytetään sulle tänään, että miten sä voit tienata paljon rahaa. Vaihe 1. Hanki tyhjiä juoma-astioita, kuten pulloja ja tölkkejä. Tässä näkyy esimerkki. Vaihe 2. Suuntaa alakerrassa sijaitsevaan salemyymälään. En voi nyt näyttää ikkunasta sitä, koska muuten selviäisi meidän olinpaikkamme. Harmiksimme huomasimme, että salemyymälä oli suljettu, mutta kolikolla on myös kääntöpuoli, sillä nyt pääsimme suorittamaan ilmastotekoja ja ajamaan sähköautolla toiseen myymälään. Jos mietitte, miksi autossa on vain yksi matkustaja, tai siis kuljettaja, johtuu siitä, että minä ajoin Porschellani edellä siltä varalta, jos akku loppuu. Matkalla iski myös poliisikuumotus. Nyt voit nauttia juuri ansaitsemistasi rahoistasi. Missä se meidän Tesla on? Ei kai sitä varastu. Kato sitä äpistä, mihin sä itse. Mennään nyt kattoo mun kämppää. Eihän kenenkään kämppä ovi oo tämmönen. Moro! Tervetuloa! Tää on tosiaan tää mun yksiö. Täällä on... No keittiö on tässä. Näkyy. Sitten on vähän ruokasalia. Tässä on hyvä kokoinen pöytä. Voi järjestää kavereiden kanssa vaikka mistä tai illan viettää tai jotain. Tässä on ikkuna. Sieltä tulee vähän valoa, niin ei nyt näy, mutta siitä näkyy suoraan Näsijärvi. Täällä on parveke. Savuton tottakai. No, on ihan hyvät maisemat, on aika monet maisemat täällä. Aika moi. Täällä on tosiaan yksi, niin täällä on vaan yksi huone ja vessa. Ja sit vessan lisäksi täällä on myöskin sauna. Sauna on ja täällä löytyy kaksi suihkua. Ja täältä löytyy tosiaan lautees. Ihan kova ja harvian kiuas. Pitäisikö Toppi meidän laittaa sauna lämpeämään? Hyvä idea. Joo, laitetaan. Missä ne puut on? Tää on siis tosiaan puusauna. Niin me lähdetään nyt Topin kanssa metsälle hakemaan puita. Puiden haun ja saunomisen jälkeen. Okei, nyt meillä on sellainen operaatio, että mennään kevytmoottoripyörillä viemään yhdelle 16-vuotiaalle Lassi-pojalle, joka on suuri Tommy Hilfigerin fani. Tämmönen Tommy Hilfiger -lippis lahjoituksena. Kyllä. Eiköhän mennä. Me ajateltiin, että meillä on kumminkin asiat aika hyviä ja me pystytään tehdä näin, niin miksi me ei tehtäisi hyvää? Juuri näin. Moi moi. Moi moi. Kuhlman täällä. Mikä meininki? Hyvä. Hyvä meininki. Ärkäs. Tässä, ole hyvä. Okei, mikä tää on? Hilfiger Lätsä. Oi, kiitti paljon sitten Ronille. Joo, kiitos, kiitos. Kiitos. Se sopii ihan sun vain edellisen kanssa aika hyvin. Tai se toinen, mikä sulla. Tarkittava duke. Tuo sarja tuli asen nykyään. Ei kyllä hyvältä kuulosta. Saatiin duke käyntiin, mutta nyt se sammu keskelle tietä. Tuossa kun baari tuossa vieressä vähän kattelee meitä siinä, mutta... Sinne seuraavaksi. Ei tässä muuta enää. No niin, ollaan paikannettu vika. Veikkaan, että veikataan, että se on täältä starttimoottorin rele tuolla, koska kun koittaa startata, niin kuuluu tollanen ääni. Huhu, koitti saa dukea toimimaan. Siis kesken ajoin sammu silleen oudosti ja sit kun koittaa starttaa, niin kuuluu se ääni siitä. Purettiin se, selvitettiin, että ääni kuuluu
starttireleestä, tai mikä sen nimi nyt on, semmonen pyöreä metallinen osa, mikä siinä on siinä sulakkeiden luona tuolla takana Dukenomista, varmaan tietää. Koettiin työtä käyntiin, ei lähtenyt käyntiin, ei starttaa, ei mitään ei tapahdu. Jätetään se nyt tänne. Moro moro, mitäs ruokaa täällä ollaan näissä tekemässä nytte? Makkaraa! Makkaraa perunoita nääs! Joo nääs! Aloin puhua Tampereen murretta, jos ette niinku huomannu. Kun sä tuut Tampereelle, niin sä et voi puhua kuin Tampereen murretta. Nääs. Tää sanotaan Suomen Manchesteriksi. Manche. Tiedätkö miksi? No, kerta kaikkiaan en. Millä nimellä Tampereella kutsutaan makkaraperunoita? Kyrsäpotut nääs. Kerros mulle hieno vaihdainen arvostelu kyrsäpotuista. Se on nääs 5/5. No. Tappare vai Ilves? En mä voi sanoa, mut hakataan kadulla. No ei, Ilves. Onko se sille, että niinku tietyillä alueilla ollaan Tapparan kannattaja ja tietyillä alueilla Ilveksen kannattaja? Ja tossa se on niinku jengisot ja niiden niinku alueiden välillä. Ei oikeastaan, vaan enemmänkin, että köyhät kannattaa Tapparaa ja rikkaat Ilvestä. Oikeasti? Joo, koska mä oon rikas ja kannattaa Ilvestä. Joo. Mäkin. Mulla on nyt täällä Tampereen Ristinarkussa. Tää on pahamaineinen paikka. Tää on tunnettu siitä, että täällä ei yöllä kannata liikkua. Mutta nyt katsotaan, pitääkö tämä paikkaansa. Tulkaa perässä katsomaan. Okei, Topi liikkuu metrin. Nyt meni toinen. Okei, millä sä olet puolustautunut Ristinarkkua vastaan? Mulla on tämmönen iso, täällä voi lyödä. Ja täällä voi soittaa myös semmosia pelottavia ääniä. Jep. Semmonen sitten lähtee pois, kun ne alkaa pelkäämään. Okei, saavun mennyt Ristinarkun huoltoasemalle. On vähän pelottava. Miltä tuntuuko mitään menopelejä, mitä voisi tankata tässä näin? No, lievästi sanottuna vähän veemäistä. Kyllä. No niin, Ristinarkku, se on seikkailtu. Missä me oltiin äsken? Me oltiin Shellillä. Shellillä. Kuvattiin siellä musiikkivideota, oli semmonen gangsta-meininki. Eikö ollutkin? Oli. Nyt mennään kuvan lisää sisälle. Mutta jos teette gangsta-videoita, niin muistakaa pyytää viranomaisen lupa, niin kuin mekin tehtiin. Joo, siinä ajettiin ilman kypärää siinä videolla, mutta meillä oli viranomaisen lupa suorittaa tämä stuntti. Jep, ja meillä oli myös siellä muitakin stuntti vastaavia just. Oli ambulanssipaikon niin. Katsoa, että se on mitä. Ai joo, tässä kävi nyt niin ikävästi, että video ei ole ihan 8 minuuttia pitkä, koska siis YouTubessahan on tämmönen käytäntö nykyään, että jos on 8 minuuttia pitkä video, niin saa laittaa lisää mainoksia, jotenka nyt ihan rehellisesti mä koitan vaan venyttää tästä 8-minuuttisen. Käykää tilaamassa Sanderin kanava YouTubessa, linkki löytyy descriptionista, ja käykää seuraamassa Lassi Coolmania TikTokissa, linkki löytyy descriptionista, ja voitte muakin seurata YouTubessa, siihen ei löydy linkkejä descriptionista, mutta voitte tilaa nappia kuitenkin painaa. Tässä on nyt kesäloman viimeiset päivät meneillään ja koulu alkaa taas kohta. No mä en voi sanoa, että mun videoita tulee harvemmin nyt, koska tuskin niitä tätä harvemmin voi tullakaan. Mutta jos teidän toitte päin, mä koitan nyt tehdä vähän usein videoita. Jos teillä on mitään ideoita, niin heittäkää tuonne kommentteihin ehdotusta, niin mä voin sieltä saada vähän ideoita, että mitä sitten seuraavana. Tilakaa, Topi YP, Gucci Gang Swag, Topi on päällä Swagin.